Aloitetaan, jatketaan aita liikkuvuutta. Ekaksi tulee etujalaharjoite, jalka koukkuun, ojennetaan. Sen jälkeen tehdään ponnistava jalaharjoite, eli polvea kohti kantapäät. Tehkää 5 kertaa etujalalle ja sitten 5 kertaa ponnistavalle jalalle. Ja ei kun liikkuu. Pienessä takanojassa kantapää pakaran kautta ja ojentuu ihan niin kuin aidalle mentäisi, aidalle syöksyttäisi. Hyvä. Ja sitten ponnistava jalka. Kädet sivulle ja polvea kohti kainaloa. Lajilihasten aukaisua. Hyvä. Ja tehdään sama toistepäin kanssa. Kaikki aitaliikkuvuus ja aitaharjoitteet mielellään molemmin päin sitten. Kantapää pakaran kautta ja ojentuu. Hyökätään aidalla. Etujalan toiminta, vapaa-jalan toiminta ja sitten ponnistava jalan toiminta. Kädet sivulle ja kantapää kohti tai polvi kohti kainaloa. Hyvä. Känkän pakaran kautta pyörähtäen, eli aidalle syöksyä. Ja ei kun liikkuu. Kantapää pyörähtää pakaran kautta ja etujalalla syöksytään. Hyvä. Aitiuksessa etujalan toimintaa. Kantapää edelleen pakaran kautta ja aidan yli. Varvas ylällä. Ja liikkuu. Astu aida yli, astu takaisin. Kantapää kiertää pakaran kautta. Hyvä. Ja sittenhän sama toiselle jalalle myöskin. Aina molemmin päin. Eli haaste molemmille jalalle ja alkaa. Hyvä. Ja ponnistavalle jalalle sama homma. Polvi kohti kainaloa. Laji liikkuu se samalla mallataan liikeratoja, mitä kohta tarvitaan sitten aitoja ylittäessä vauhdikkaammasti. Hyvä. Ja sittenhän sama toiselle jalalle myöskin. Aina molemmin päin. Polvi kohti kainaloa. Ponnistava jalan liike. Polvi kohti kainaloa. Hyvä.